salissa. Ennen kuin huomaan, on jodelissa. Siitä syntyi legenda, aivan tuurilla. Siksi röökijahti on sun huulilla. Tää on vähän kallumeininki, mut sitähän se vappu on muutenkin. Huhti kun kaikki on sekasin, ihan vaan siksi et emä Teemu saisin. Yeah! Vappu ei oo lepokoti. Ei oo! Roberto on the mic. Let's go! Röökiaktio. Viime vappuna julkisissa tupakoin, opiskelijapiireissä draamaa aiheutin. Tänä vappuna bensaa liekkein, säkin voit liittyä röökiaktion remmeihin. Jos joku kysyy, tehdään tutkimusta. Etkö oo kuullut rikkomuskokeista? Sykkärit taskusta kaivakaa ja tukkasista hajusta nauttikaa. Come on! Mikä meno jengillä? Ostakaa sitä tanssijalkaa. Tuo ihmisen parasta aikaa. Parasta aikaa! Sä oot kuullut monta kertaa tarinan. Tekkari löysi humanistin rakkaimman. Etunut se kuumaa leiskuntaa. Koskaan nähneet yhtä ihanaa. Simavirta molempien suonissa. Humanisti kuulen sokerissa. Humanisti Malboro yskivän saa. Asmaisena teekkarin hyvä asustaa. Jatkalla hervanta hyssen keskipenkillä. Röökiaktio huutaa, mikä meno jengillä. Kehon läpi tuntuu. Kuolen ilman savuna haittuu. Kaikki nostaa sitä tanssijalkaa. Vappu on ihmisen parasta aikaa. Parasta aikaa! On se parasta aikaa. Roberto, jälleen röökille. Juu. Ai vittu kun se niin! Oot sä kuullut siitä plakista siellä vakalvalla? Hei, tiedätkö missä Korkin pelkoattu menee? Tuolla tavoin lisää röökiä. Vai onks tänään haalari? Kuka ton banaani heitti hei? Missä mun sykkäri on? Onko se ihan fresh? Mitä vittua tää on? Röökiaktio sydänvappu.